No sama se. Nauti yksin olosta, kaveri. Abinasa. Kiva, mut se ei... Kuulkaa, mulle tuli just yksi hullu idea. Mitä jos Mama OD tekisi musta ihmisen? Louis, mahtava idea. Halleluja! Jos saisin ihmismuodon, ois suuntani jo links. Siellä torvis ois, kun tules ois, en sitä sais sammuksiin. On kuultu Louis Armstrong, missä sinipesee. Pojat nuo tilaa tehdä saa, uusi kyky näin kun jammailee. Okei! Oh yeah! Ihmismuotoon, jos vain pääsen niin. Mä Jatsi Pleto on, äiti auttakoon ja kumarun kuljain kiitoksiin. Kiitos, kiitos. Voi kiitos, joo, samat sulle. Kun prinssiksi pääsen taas, mulla juhlat jatkuu vaan. Ja illat pitkät juhlitaan, kai susta seuraa saan. No tytsy vasemmalle ja toinen oikeaan. Ja loput voivat tanssadella, niin silmän iloa saan. Hei Louis, näin se on, täällä kuljetaan. Me kerran vaan siis juhlitaan. Nää homma hoidellaan. Laula, poika! Ihmismuodon prinssi uljahin. Se kun hummailee, esäs komeilee. Illan kunkku ainakin. Olet menossa vihille! Ai niin. No taakse jääkin sitten aika paljon särkyneitä sydämiä. Voin antaa sulle neuvon. Ala työhön jo vastuuntuntoiseen. Joka pennin otsahtiessa sait. On siinä aihetta ylpeyteen. Kun saan mä ihmismuodon. Mä käyttäydyn myös niin. Joka parastaan aina yrittää. Palkinto sille kouraan jää. Myös kun teet saa pohtia. Sen isä mulle opetti ja tosi se on. Myös teille sen mä kerron. Ihmismuodon vihdoin kun mä saan. Niin mulle tarvitsoi. Ja mulla juhlat alkaa.